Perinnemaalaustaide Buddhan tantran esiintyi yhdessä siamilainen, mitä kutsutaan talismaani, joka on maalausfetissi ja ei ole vielä menetetty uskosta siamilaiset ja edelleen mysteeri asti läsnä. Se on kirjallisesti ja maalauspisteitä, viivoja, geometrisia muotoja tai tatuointikuvioita kirjainlyhenne muinaisen loitsun merkitsemällä henkilön tai ruumiin osa lähtemättömillä muotoilu lisäämällä pigmenttipuhkeamiselta ihossa. Tavoitteena ei ole pelkästään vain kaunis, mutta tärkein tavoite on saavuttaa vuonna mystisiä voimia, mustaa magiaa tai taikauskoa liian esillä olevassa usko saada yantra-tatuointi naisen eivät ole huonompi miehen liikaa.